Miten meni sanat? Miten meni sanat? Miten meni sanat? No niin, kyllä te muistatte, aivan mahtava on kyllä porukka, täytyy sanoa, että huippuporukka. Hei, te muistatte panna kädet sivulle ja mennä näin tanssimaan. Korkeasaaressa on apinoilla tapana. Formula-ratista kiinni ja heitä formula-valtavaa. Tuolla on hienoja autoja täällä käytävällä. Formula turvailee taas pari kolleen. Ja kone sammuttaa räkköseltä ei pihalle. Ja täällä on tänään apinoita. Näyttäkö mitä apinat tekee, miten ne ääntelee ja miten ne liikkuu oikein. Liikkuu ne joskus vaikka neljällä. Korkeasaaressa on apinolla tapana. Kilpa selostaa jääkiekko matsi. Mutta täällä on tänään. Remontuessa. Osaako aikuiset laulaa nyt tämän kappaleen? Tiedättekö miten menee sanat? Pitääkö karaoke-teksti laittaa johonkin? Tiedättekö nyt lähtee? Lasten! Mikä päivä? Mikäs tapahtuma? Muistatko? Ei kuulu mitään. Lapset, voitteko te laulaa? Lapset, laulakaa teidän termon. Lasten! Erittäin hyvä. Erittäin hyvä. Aivan mahtava. Vielä vähän lisää ääntä mennä. Hyvä. Antakaa lapsille valtavat aplodit, aivan huippuporukka.